Vuorovaikutustaidot ovat yksilön itseensä ja toisiin ihmisiin kohdistuvia taitoja, joita on mahdollista harjoittaa ja kehittää vielä aikuisenakin. Perusopetuksen opetussuunnitelmassa mainitaan, että koulun tulee ohjata lapsia ja nuoria asettumaan toisen asemaan, kuuntelemaan ja ilmaisemaan itseään monipuolisesti. Ja nämä taidot ovat tärkeitä dialogin taitoja, jotka mahdollistavat vuoropuhelun. Ja sitä tämä jatkuvasti muuttuva yhteiskunta tarvitsee, dialogiin kykeneviä ihmisiä. Vuorovaikutustaidot ovat siis selkeää sanatonta ja sanallista itseilmaisua ja niiden välistä sopusointua, kuuntelemisen taitoa ja taitoa selviytyä ristiriitatilanteissa. Vuorovaikutustaidot tarvitsevat rinnalleen toista kunnioittavan